Et jotain mieltähän mä oon jostain asiasta, mutta jos joku tuo jotain parempaa, kyllähän täytyy olla siis ihan kummallinen poliitikko, jos ei osaa sitä muokata sen mukaan, mitä ihminen on tuonut. Et en mä nyt sillä tavalla katso, että toi edustaa jotain muuta puoluetta ja miksi mun pitää tukea hänen ajatusmaailmaa. Kyllä mä tuen. Jos on jotain järkevää, sitä pitää katsoa, sitä yhteiskunnan kokonaisvaltaisesti pitää katsoa. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastia. Tänään mulla on vieraana Helsingin kaupungin kuntavaltuutettu Muhtar Abib. Muhtar on politiikko ja sen takia tänään me puhutaan politiikasta. Muhtar tunnetaan ehkä parhaiten siitä, että hän on keksinyt monikieliset ohjaajat. No mitä nämä monikieliset ohjaajat on? Monikieliset ohjaajat on sellaisia henkilöitä, jotka auttaa oppilaita koulunkäynnin kanssa. Ohjaajat tarjoaa oppilaille apua esimerkiksi opintojen suunnittelussa, harrastusten etsimisessä ja ystävien saamisessa. Yksi monikielisten ohjaajien tärkeimmistä tehtävistä on kodin ja koulun välinen yhteistyön tukeminen. Tämä podcast on tosi mielenkiintoinen, jää ihmeessä kuuntelemaan. Alright, hei, loistavaa, että pääsit tulemaan tänne. No ilon mieli, siis mä olin ihan otettu kyllä. Tuliko toi puskan takaa? Okei, kun Rääke soitti mulle, laitoi mulle viestiä, että saatat haluta haastatella mua. Mä sanoin, että mikäs siinä? Shout out to Abdirahman Rage. Me ollaan tehty yksi podcast muuten Abdirahmanin kanssa. Okei. Aikoinaan. Ja puhuttiin vähän nuorisoasioista ja tällaisista asioista. Että Ragehan on nuorisoalalla, sanotaanko näin. Ja tosi loistavaa saada hänen kaltaisia ihmisiä tekemään asioita, koska niin kuin olet itse sanonut, tosi fiksu mies ja esimerkki monelle nuorelle. Kyllä, kyllä. Mä en ekaksi tunnistanut sun, tai siis kun me soitettiin puhelu, niin mä en ekaksi tunnistanut sua suoraan nimellä. Mä en lue hirveästi politiikkaa. Mm. Mä seuraan ilmiöitä, enemmän ehkä maailmanpolitiikkaa tai jenkkejä. Seuraan niin kuin podcasteja, mutta Suomen politiikkaa en niin kovasti tai silleen päivittäisellä tasolla seuraa. Mikä on tosi outoa, koska mulle tulee tänne politiikkaa puhumaan. Ja sitten kun mä näin kuvan, niin mä olin silleen, että hei, mä oon nähnyt ton aikaisemmin. Ja mä olin silloin kymppiluokalla Itäkeskuksen lukion. Niillä on niin kuin kymppiluokka siellä ja sitten meidän opettaja kutsui sut puhumaan. Ja mä en muista tarkalleen, mistä sä puhuit, mutta se on tyyli jostain opiskelusta ja yrittää niin kuin antaa 100% itsestäsi. Ja Obama just silloin voitti 2008, niin sit mä jotenkin yhdistän sut aina Obamaan, koska sä oot silleen pitkä mies ja sitten myös niin kuin sama värine ja tälleen, ja sitten Muhtar ja Obama. Tai en mä tiedä, toi ehkä vaan minä, joka näkee yhteistä siinä. Kiitos. Mutta sä et varmaan muista mua, sä käyt varmaan aika monessa koulussa. Kyllä, mä kierrän koulussa, mutta mä yritin muistaa sua, mutta en millään. It's fine. Mä olen nuori mies, katso. Niin, ei mulla ollut partaa silloin, tai niin, siis toi on ihan mahdotonta. Niin, mä vanhenen ja sä nuoren. Niin, tai mä vanhenen myös, mutta se on sit asia toisessaan. Mutta mä muistan, että silloin sä olit SDP:ssä. Puolueessa, tai niin kuin, sä et tullut puhumaan puolueesta siellä, sä tulit puhumaan siitä yrittämisestä ja kuinka tärkeää on antaa 100%, ja sitten kun meidän luokka oli semmoinen maahanmuuttajille suunnattu kymppiluokka, niin sä kerroit tosi tärkeitä asioita, että miksi maahanmuuttajina, että miksi pitää yrittää kovaa ja sellaista niin kuin antaa inspiraatio, että hei, teillä on nyt mahdollisuus, te voitte tehdä asiat oikein. Ja mä haluan kiittää sua ensinnäkin noista sanoista, koska noi sanat ei ole ilmaisia. Tai silleen, että jos joku antaa hyvän neuvon, mun mielestä se on aina hyvä asia. Se voisi olla hiljaa ja kävellä ja katsoa toiseen suuntaan. Joo, se on ihan totta, mutta siis näin minut on kasvatettu. Että älä koskaan käännä selkäsi muille, jotka kenties tarvitsevat sitä apua, mitä ehkä sä oot joskus saanut joltain toiselta ihmisiltä. Ja sitten mä oon tietysti huomannut silloin, kun mä tulin Suomeen, että täällä on kyllä tietysti paljon enemmän mahdollisuuksia kuin mitä on ollut entisessä kotimaassa.
suhteessa opiskeluun, siis suhteessa työntekoon. Mm. Ja muutenkin ehkä pärjäämisen elämään. Että ehkä joku voi sanoa, että menestykseen, mutta kuitenkin pärjäämiseen, että täällä on mahdollisuuksia. Ja sitten vastaanottokeskuksessa kyllä mä huomasin, että tässä on kaksi vaihtoehtoa. Jos sä saat lupaa jäädä maahan, sulla on nyt tässä kaksi vaihtoehtoa. Joko sä sitten oot riippuvainen järjestelmään tai sitten otat itse niskasta kiinni ja jonkunlaista elämää sitten täällä muiden avulla, siis muiden tukena sitten luot itsellesi jonkunlaista uraa. Mm. Tämä jälkimmäinen tietysti oli mulle hirveän tärkeä. Tietysti onneksi mulla oli paljon suomalaisiakin ystäviä, jotka niin sanotusti henkisesti ainakin minua tukivat. Mutta itse minä tein sitä työtä, lähdin opiskelemaan. Mutta ennen kaikkea asenne pitää olla jotenkin kohdillaan, koska mä en tiedä, ehkä se on siitä kasvatuksesta, mitä mä oon saanut mun perheeltä. Jotenkin, kun oot vieraassa kulttuurissa ja vieraassa maassa, ne keinot ja ehkä menetelmät ja metodit, mitä oot käyttänyt siinä entisessä kotimaassa, pärjätäksesi siinä yhteisössä tai yhteiskunnassa, ei ne välttämättä tepsi täällä. Et sit jotenkin on vannut jotenkin istua alas ja analysoida niitä ajatuksia ja sitten tehdä päätöksiä mennä elämässä eteenpäin, koska mä en tiedä, äitini on aina puhunut silloin ennen kuin hän kuoli mulle aina, että muista, että sulla on vain nyt yksi elämä tässä. Että pidät huolta itsestäsi ja pidät tietysti niistä heikommista asemistakin olevista ihmisistä, mutta kuitenkin, että älä katsoa taakse, vaan katsot elämänsä aina eteenpäin. Ja elämä kuuluu välillä, että saa ylämäkeä ja alamäkeä. Se on elämä. Sitä sanotaan yleensä elämä, äiti on aina selittänyt. Mutta sitten kuitenkin katsot vaan eteenpäin. Ja sen takia mä en ole ehkä saanut kovin montaa aikuista ihmistä, jotka opastivat minua, että miten olennaisesti minä voisin tässä suomalaisessa yhteiskunnassa pärjätä, vaikka henkisesti ihmiset jempasivat ja tukivat. Mutta kuitenkin en ole saanut ketään ihmistä, joka istuu mun kanssa saman pöydän ääressä ja sitten miettiä mun kanssa, että mikä voisi olla ehkä mun kannalta järkevä ehkä vaihtoehto, jotta voisin suomalaisessa yhteiskunnassa pärjät. Ja sen takia, kun nyt mä oon itse jollain lailla pärjännyt, mä oon tullut siihen tulokseen, että ehkä näille mun taustaa omaaville ihmisille, miksi ei suomalaisillekin lapsille, että voisi ainakin suusanallisesti niitä kannustaa ja kertoa ihan aidosti, että ihan oikeasti, että tekemällä työtä ja opiskelemällä sustakin voi tulla sitä, mitä sä itsekin toivot. Eli täällä on kuitenkin mahdollisuus. Sitä mä yritän nyt korostaa koko ajan nuorille. Ihmiset on erilaisia ja ihmiset eri tavalla selviytyvät elämässä ja ihmisillä on eri strategiaa, mutta pääpointina on se, että kuitenkin kaikista huolimatta meillä Suomessa on mahdollisuuksia ja on mahdollista pärjätä täällä. Ei tarvitse olla miljonääri eikä tarvitse olla 4-5 tutkintoa omaava ihmistä, vaan siis kuitenkin, että omillaan tulet toimeen eikä sun tarvitse olla riippuvainen järjestelmä ainakaan taloudellisesti. Et yhteiskuntaa me tarvitaan ja niitä palveluja me tarvitaan ja sitä varten työssä käyvät ja muutenkin ihmiset maksavat veroja. Ja edelleenkin vaikka pienestä palkasta maksan isoa veroa, mutta mä oon ihan tyytyväinen, koska mä haluan, että nämä palvelut meille säilyy. Mm. Ja mä en halua, että niitä palveluja viedään jonnekin muualle. Mutta kuitenkin, että omillaan toimeen tuleminen on mulle äärimmäisen tärkeä. Mm. Tuosta kun sä puhut, että pitää tehdä kovaa duunia, jotta pystyy tehdä asioita tai ylipäätänsä niin kuin, että tuosta valinnasta, että okei, mä voin katsoa tämän asian näin päin tai noin päin. Ja puhut sä enemmänkin tuossa niin kuin optimisuudesta tai olla optimisti, että hei, tässä on myös mahdollisuus, mä voin pelaa mun kortit hyvin ja oikein. Ja miksi sitten monet ihmiset ei näe tätä asiaa tuolla tavalla? Miksi monet? Siis jos mä puhun itsestäni ja optimistisuudesta, mikä mulla nyt on suhteessa asioon, se on osittain ehkä johtuu siitä mun taustasta. Ja mä voin ihan suoraan sanoa, ainakin luvalla voin sanoa, että minulla itselleni ei ollut koskaan mitään muuta vaihtoehtoja kuin olla elämässä optimistinen ja realistinen. Mitä muuta vaihtoehtoja mulla voisi olla, jos mä valitsen sen tien, että mä istun jossain nurkassa ja haukun yhteiskuntaa tai haukun muita. Ei se mua vie eteenpäin. Ja tässä alkuvaiheessa mä sanoin vaan, että mulla ja sulla, meillä kaikilla on vaan kuitenkin yksi elämä. Mm. Ja sitten jotenkin on vaan sitä elämää elättävää. Mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä,
että jos yhteiskunta luo niitä edellytyksiä, ainakin yrität fiksusti käyttää niitä hyväksi. Mm. Ja se ei tarkoita sitä, että ei, kaikki ei tule ainakaan ilmaiseksi, eikä helpolla se ei tule ihmisille. Että kyllähän joudut sen eteen tekemään ainakin valtavasti duumia. Mutta kun mä sanon ja korostan sitä, että se on vaan kuitenkin elämä. Mutta me ollaan erilaisia. Mä sanon, että ihmiset on erilaisia. Toisille se, mitä se positiivisuus ja ehkä realismi, mitä ehkä edustan, ei se välttämättä ehkä heille skulaa eikä tepsii. Mutta mulle, ja monille varmaan muillakin ihmisille, joiden kanssa mä oon ollut tekemisissä, kyllä se on se. Ja mun pääviesti on kuitenkin, että kyllähän Suomessa syntyneet, en mä nyt halua käyttää sanaa maahanmuuttajat taustaiset lapset, mutta lapsilla, jolla on vanhemmat jossain muualle syntyneet tai eri taustaa. Kyllä täällä on enemmän mahdollisuuksia kuin mitä isällä ja äidillä on ollut entisessä kotimassa. Se on ihan fakta, tosiasia. Ja sitä pitää jotenkin kirkastaa näillä lapsille, että kyllähän se yhteiskunta heiltäkin odottaa sitä. Että jonain päivänä hekin voivat kontribuida yhteiskunnalle jotakin, sitä yhteiskuntaa, mitä heille se antaa nyt. Että jonain päivänä. Kyllä pitäisi niinku kannustaa entistä enemmän ja jotenkin... Täällä on vaan kuuma. Lämmin. No. Ei mitään, me voidaan avaa ikkuna tuossa kohta puolin. Puheen ollen lämmöstä, sä tuut Somaliasta tai Pohjois-Somaliasta. Mm. Kerro sun tarinan, sä tulit 15-vuotiaana. Milloin sä tulit Suomeen? No, mä lähdin Somaliasta, mä olin 15-vuotiaana ja mä oon asunut puolitoista vuotta vuoden verran tuolla Kairossa. Ja sieltä sitten mä sain apua somalitaustaisilta, siellä asuneet somalitaustaisilta, että mä tulin sitten Moskovaan, ja Moskovassa mä olin 2-3 tuntia. Ja sitä kautta mä sitten tulin Suomeen. Mä juuri silloin täytin 17 vuotta. Ja mikä vuosi oli kyseessä? 1990, siis oli 19. päivä heinäkuuta 1990. Okei, sä oot ollut aikaisemmin täällä Suomessa kuin minä. Mä oon syntynyt 92, mutta siis... Ai, sä oot aika nuori. Nuori tai vanha, riippuu keneltä sä kysyt. No, millaiset oli sun ensimmäiset kokemukset Suomesta, tai mitä sä muistat siitä? No, ihmiset olivat kyllä todella ystävällisiä meille, tai meitä kohtaan. Tulitko Helsinkiin? Joo, me tultiin Helsinkiin. Me oltiin Helsingissä 2-3 viikkoa. Sitten meidät siirrettiin Lapinjärveen, joka on tuossa Porvoon ja Loviisan välissä. Ja sitten siellä oltiin, en mä nyt kovin tarkkaan muista, mutta monta kuukautta ainakin siellä oltiin. Ja sitten sieltä osa ihmisistä siirrettiin sinne Siilinjärven Kuopion lähellä, sinne Savoja. Mä olen yksi niistä harvoista, jotka sitten siirrettiin tänne Helsinkiin. Et mä olen tosi tyytyväinen kyllä. Mitä sä lähdit tekemään sitten? Sä sanoit aikaisemmin, että sä mietit just tuota kysymystä, että hei, teeks mä nyt kovaa duunia, opin kielen ja alan kehittää uraa, tai meenkö mä sieltä, mistä on helpointa. Niin mitä sä mietit, mitä työtä sä halusit tehdä? En mä silloin miettinyt, mitä työtä mä haluan tehdä, mutta sitten kun sinne vastaanottokeskuksessa Helsingissä pikkusen vähän hahmottuu, ehkä mä olisin halunnut sosiaalityöntekijäksi tai lääkäriksi tai siis sairaanhoitajaksi tai joku, siis semmoinen ihminen, joka auttaa muita. Että, ja se on ehkä osittain siitä mun taustasta kiinni ja johtuu. Mutta sitten mä päädyin sitten sosiaalialalle. Sitten mä opiskelin sosiaalialaa ja sain sitä tutkintoa ja sitten päädyin lastensuojelulaitoksiin ja sitä kautta Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveysvirastoon. Siellä oli sitten 20 vuotta. Ja nyt mä siirryin sitten opetusvirastoon, kun mä opiskelin opettajankin pedagogiset opinnot, kun mä suoritin sitä Tampereen yliopistolla. Siellä olin vuoden verran opettajana ja ihan kivaa duunia ja erittäin arvokas työtä, mutta sitten mä vaan halusin kuitenkin edelleenkin sitä mun osaamistani kehittää. Ja esimieheni kanssa sitten me kehitettiin sitä mun osaamista sillä tavalla, että ehkä me tulevaisuudessa tullaan tarvitsemaan helsinkiläisessä peruskoulussa niin sanotusti maahanmuuttajataustaisia, joilla on Suomessa hankittua koulutusta, jotka voisivat ehkä toimia linkkinä perheiden ja perheiden välillä, koulun välillä. Ja sitten esitin kaupunkille sitä monikielisen ohjaajan konseptia. Sä esitit tuon? Joo, mä esitin silloin mun esimieheni kanssa. Ja se on nyt jotenkin laajentunut. Mä oon tosi tyytyväinen, että se on hyvin... Aika nopealla tahdilla nyt siis laajentunut. Vantaa on nyt ottanut 22 työntekijää ja Helsingissä on nyt noin
muistaakseni 10 eri kieltä osaavia ihmisiä. Mutta nämä on ihmisiä, kouluttautuneita ihmisiä, ja mun mielestä tämä on osoittautunut erittäin merkittäväksi työksi. Ja mä oon todella onnellinen, että se lähti mun kynästä. Joo, siis mä onneksi olkoon. Tämä on niin kuin ihan huippuidea, ja meidän yhteinen kaveri oli myös monikielinen opettaja tai avustaja. Ja kun me istuttiin alas ja puhuttiin asioista, ja sitten se niin kuin avasi paljon silmiä, että vaikka itse on niin kuin monikulttuurinen, mulla on monikulttuurilliset taustat, ja sitten kun mä kuulin, että Rage puhui, että mitä ne tekee ja miten ne auttaa, niin kuin, tai ylipäätänsä millaista se on, ja sitten mä olin silleen, että vau, toi olisi ollut just sitä, mitä mä olisin tarvinnut ehkä nuorempana, tai silleen, että mä en mitenkään katso taakse, tai ole silleen, että vitsi, ikkuna voi avata. Joo, vähän kuuma mulle. Joo, ei mitään. Lämmin verinen kaveri. Mä kävin salilla ja saunassa. Näin. Mä tulin sieltä suoraan. Mutta takaisin siihen asiaan, kun me oltiin puhumassa just Ragen kanssa, että mitä se tekee työksi, niin mä olin silleen, että vau, mä olisin itse kaivannut tällaista tsemppaajaa, joka ymmärtää mun kulttuuria, ymmärtää myös valtakulttuuria. Tosi hienoa, että se lähtee Vantaalle. Jatkuuko se muihin kaupunkeihin? Se on ilmeisesti jatkumassa sinne Espooseenkin. Ja se on ilmeisesti laajentumassa valtakunnallisesti. Ja se on, minusta se on erittäin tärkeää, koska mä oon itse henkilökohtaisesti koko ajan ollut sitä mieltä, että virkamiesten ja naistenkin keskuudessa kaupunkilaisten profiilit tulee näkyä. Et se ei välttämättä ehkä meidän yhteiskunta ole enää niin sillä tavalla, mihin on totuttu, että täällä vaaleaihoiset ihmiset keskenään palvelevat toisiaan, vaan tämä maailma muuttuu ja tämä yhteiskunta muuttuu ja tämä kaupunki muuttuu. Ja minusta se, jotta me voidaan madaltaa sitä kynnystä kuntalaisiin, että ne voivat luottaa virkakoneistoon ja viranomaisiin ja yhteistyö sujuisi. Mun mielestä on tärkeää, että me saadaan tämänkin tyyppiset ihmiset mukaan meidän järjestelmään. Tämä oli mun henkilökohtainen tavoitteeni, että profiilit tulisi näkyä siellä päätöksenteossa. Missä vaiheessa sä menit kuitenkin politiikkaan tässä, niin kun me puhuttiin, että sä tulit Suomeen ja sitten pikkuhiljaa lähdit työelämään ja kouluttaudit eri paikkoihin, keksit tällaisen hienon projektin. Missä vaiheessa sä, politiikka tuli tässä aikajanassa niin sanotusti? No, politiikan 10 vuotta sitten mä olin silloin Kalio-virastossa töissä ja on tietysti joutunut käsittelemään paljon lastensuojeluun liittyviä asioita ja tietysti ihan luonnollisesti syystä osa asiakkaista olivat mun taustaa omaavia perheitä. Ja sitten siinä porukassa sitten muutama ihmistä sitten tulivat mulle puhumaan, että voisitko ystävällisesti asettua ehdokaksi kuntavaaleihin. Ja se oli mulle vähän jotenkin yllätys, koska ei mun suvusta eikä mun perheessä ole koskaan politiikasta puhuttu, eikä ole meillä mitään perinnettä, että joku meidän perheenjäsenistä on kiinnostunut politiikasta. No sitten mä vähän jäin miettimään ja sitten katselin puolueiden ohjelmia katsoin ja no silloin sosiaalidemokraatit olivat pikkusen ehkä lähempänä sitä ajatusmaailmaa, mitä mä silloin ehkä osittain halusin edustaa ja kokoomuskin oli sitä paljon ja vihreätkin, mutta sitten mä tulin siihen tulokseen, että et sinä voi olla kaikissa puolueissa, että jossain on aloitettavaa ja katsotaan, että joo ja mä oon hyvin itsepäinen ihminen, hyvin pragmaattinen ihminen siinä mielessä, että mä en pakene paikasta toiseen, mutta kuitenkin alussa mä päätin, että mä katson ainakin yhtä. Ja jos osoitautuu, että ei, jos ei ole poliittinen koti, niin sitten mun täytyy miettiä, mikä on sitten seuraava askel. Ja siellä mä olin jonkun aikaa siinä sosiaalidemokraatissa. Mutta sitten mä päätin, että siinä oli paljon semmoisia hyviäkin asioita, mutta se ei, politiikassa sanotaan, että poliittinen koti, niin se ei tuntunut siltä. No sitten mä tutkin sitä kokoomusta ja huomasin, että siellä oli paljon semmoisia asioita, mitkä ehkä edustivat sitä taustaa, mitä mä ehkä sain mun perheeltäni, yrittämistä ja eteenpäin katsomista ja vaikuttamista. Ja sitten kokoomuksessa on se hyvä puoli tietysti ainakin mun näkövinkelistä, että pidetään huolta kaikista kansalaisista, kaikista ihmisistä ja lapsista, varsinkin vanhuksista, eläkeläisistä, niistä kaikista, jotka eivät itse omillaan tuu toimeen. Niitä pitää huolehtia. Mutta sitten tietysti taloutta pitää huolta.
ja sitten työ, koska mä oon itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, jos ihmisillä ei ole töitä, eihän meillä ole mitään hyvinvointia. Sulla ei ole fyrkää taskussa, millähän sä sitten elätät itseäsi. Ja sitten se tasa-arvo, että ihmisiä ei saa laittaa paremmuusjärjestykseen, että noja. Tässä me ollaan kaikki samassa venessä. Mm. Tämmöisiä juttuja, mitkä ilahduttivat minua siinä kokemuksessa. Ja sitten sen lisäksi kokemuksessa mua ilahduttaa, että mua ei nähdä, että mä odustan joku porukka tai joku maahanmuuttaja. Mä oon siellä Mukhtar Abib ja jos mulla on joku agenda, mua kuullaan ja tuetaan ja kannustetaan ja ihan oikeasti aidosti tuetaan. Eikä niin, että okei, sä oot maahanmuuttaja, sä tuot meiltä ääniä joltain porukalta. Mm. Ja sitten sen jälkeen sitten kukaan ei välittää susta. Mm. Mikä on tapahtunut monille, että jotka on jopa pitkälle pääsytkään, että huomasivat sitten sen jälkeen, että ei heidät edes nimettä mihinkään luottamustehtävään. No se on ihan normaali politiikassa, että siihen taistelu on niin kovaa, ja eihän ne entisetkään luopu niistä omista paikoistaan näille uusille ihmisille, että kyllähän täytyy jotain kompetenssia pitää olla, että sä saat sitä paikkaa. Ja sen takia mä sitten lähdin tähän kokoomukseen, niin mä oon ihan tyytyväinen, ainakin toistaiseksi. Joo, ja siis tiedätkö, jotenkin meillä on yhteiskuntana, mä en tiedä, onko tämä sosiaalinen media, mikä on tehnyt meistä tosi merciless. Mm, arvottoman. Ei vaan sille, että me ei anneta armoa toisille ihmisille. Meillä kaikilla on ollut joskus jotain mielipiteitä, mitkä on ollut tosi tyhmiä nyt, kun me katsotaan taaksepäin. Ja jotenkin, että jos joku vaihtaa mielipiteen jostain asiasta, niin se on jotenkin väärin. Tai siis ihmiset niin kuin tulkitsee sen, tai me ollaan tosi silleen tuomitsevaisia ihmisiä kohtaan, että jos joku vaihtaa poliittista puoluetta esimerkiksi, varsinkin politiikassa, jotenkin pitää olla tosi semmoinen olettamus, että sun pitää tietää ja sun pitää olla sitä vaan, sä et voi vaihtaa sun mielipide, sun pitää olla vaan sun puolueen kanssa. Niin mun mielestä toi, niin kuin, jos joku pystyy vaihtaa, tai silleen mä en sano, että tämä kertoo, että joku on fiksu ihminen, vaan sen takia, että se on vaihtanut puoluetta, mutta mulle se niinku näyttää sitä, että jatkuvasti etsii parempaa. Ja pointtina ei ole sanoa, että kokoomus on parempi kuin SDP, vaan että jatkuvasti niin kuin pohtii asioita, että hei, onko nämä nyt näitä asioita, mitä mieltä mä oon. Ja jos sä oot sitä mieltä, että ne ei ole sun asioita, se on, niin kuin, se on ainoa fiksu teko tehdä sitä. Jos sä teet töitä vaikka opettajana ja sitten sä koet, että opettajan homma ei ole sun juttu ja sä haluaisit olla palomies tai lääkäri tai jotain muuta, niin totta kai sä lähdet opiskelemaan silloin ja lähdet niin kuin jahtaamaan sitä, mikä on lähempänä sun arvomaailmaa tai sua, joten niin kuin mä en näe sitä mitenkään huonona asiana. Joo, ja yksi hyvä ominaisuus poliitikoilla kyllä on se, että jotain mieltähän mä oon jostain asiasta, mutta jos joku tuo jotain parempaa, kyllähän täytyy olla siis ihan kummallinen poliitikko, jos ei osaa sitä muokata sen mukaan, mitä ihminen on tuonut. Että en mä nyt sillä tavalla katso, että toi edustaa jotain muuta puoluetta ja miksi mun pitää tukea hänen ajatusmaailmaa. Kyllä mä tuen. Jos on jotain järkevää, sitä pitää katsoa, sitä yhteiskunnan kokonaisvaltaisesti pitää katsoa. Ei vitsi, mä toivoisin, että ihmiset oikeasti ajattelisi tolleen. No kyllä mä näin ajattelen. Silleen, mitä sä ajattelet. Mä itse ajattelen kanssa silleen, ja se oli myös se syy, miksi mä sanoin sulle, että syy, miksi mä en ole missään poliittisessa puolueessa, on just se, että monesti niin kuin, ei sun pitää olla tässä ryhmässä, ja sun pitää olla tätä samaa mieltä, vaikka sä et olisi välttämättä samaa mieltä asiasta. Tai ehkä tää on mun tämmönen ennakkoluulo politiikkaa kohtaan ylipäätänsä. Kyllä mä on monien muidenkin eri puolueiden aloitetta ja ajatuksia on tukenut lautakunnissa ja johtokunnissa ja miksei valtuustossakin silloin, kun mä olin aika lähellä siellä. Mutta mä en ole siellä sen takia, että mä haluan jyrää. Mulla on joku, mitä mä edustan tai mitä mun puolue edustaa. Vaan, siis meidän puoluehan ihan oikeastaan aika paljon koostuu sen tyyppisistä ihmisistä, joilla on idea, jotka ovat hyvin pragmaattisia ihmisiä. Että ne ei katso, onhan tietysti isoja päällimmäisiä asioita, mistä ehkä vähän kinastella tuolla julkisuudessa, mikä on ihan tyhmääkin. Mutta mun mielestä kuten? No, ilmasto on yksi hyvä esimerkiksi. Jotenkin oletetaan, että joku puolue omistaa sitä, tai maahanmuutosta, kun keskustellaan. Oletetaan, että joku, ei kukaan muu voi puhua kuin joku tietty puolue. Sitä ajatusta mä itse vierastan, koska nämä on yhteiskunnallisia asioita, ja niistä asioista voi ihan järkevästi ja avoimesti keskustella. Ei se tarkoittaa sitä, että mä vihaan toista, tai
vierastan toista ihmistä, vaan siis sitä vartenhan me ollaan siellä politiikassa. Me ollaan rakentamassa harmoniallista yhteiskuntaa, missä meillä kaikilla on tila hengittää. Ainakin minä itse henkilökohtaisesti sitä varten mä oon siellä. Et voi olla joku muu, jollakin on toisenlainen motiivi, mutta mulla on se. Ja kyllä mä en välttämättä aina ole se mun oman ajatuksesta kiinni koko ajan, että tästä mä en tinki, tästä mä en luovu. Mä en itse henkilökohtaisesti tykkää sitä. Että kyllä mä muokkaan se mun ajatusmaailman, että jos joku jotain kivempaa ja fiksumpaa tuo esille. Ja toi on mun mielestä niin kuin kypsä tapa ajatella asioita. Se on mahdotonta, että kaikki tietää kaikesta kaiken. Ei, eikä sun tarvitse tietää. Siellä on asiantuntijoita, siellä on virkamiehiä, ja, jotka on sitä varten kouluttautuneet ja on palkkattu sitä varten. Ja mun mielestä meidän pitäisi niihin heihinkin luottaa. Mutta kuitenkin, jos meillä on joku asia, mikä herättää keskustelua tai kummastusta, kyllähän se on suhteessa heihinkin se on reilua, että me jotenkin perustellaan. Että miksi me ollaan, toki poliitikothan on ne, jotka päättää asioita. Virkamiehet tuovat. Mutta kuitenkin, että valtavasti duunia hekin tekevät sen asioiden eteen. Että siinä mielessä, että kyllähän pitää heillekin jotenkin kertoa, miten me ollaan toista mieltä tai miksi me vastustetaan sitä, mitä he tuovat esille tai mitä ne esittää meille. Että siinä mielessä. Kun sä tulit Kontulaan. Me ollaan Kontulassa. Mitä ajatuksia? Tulit sä metrolla? Tulin. Kontulasta on aika mielenkiintoisia ajatuksia. Mä muistan 90-luvulla pelattiin jossain, mä en muista mikä kentän nimi oli, mutta pelattiin jalkapalloa siellä sitten meitä vastaan tuli ihmisiä, jotka ehkä vähän vierastivat meitä. Ja se oli aika kummallista, kun poliisitkin tuli paikalle. Me ihmeteltiin, että hetkinen, mitä nämä ihmiset haluaa, ja ne huusivat meille, ja poliisi tuli meille kertomaan, että ehkä on parempi ehkä, että te lähdette täältä pois. Et siinä mielessä Kontula vähän edusti sitä maailmaa silloin joskus, mutta sehän on ihan totaalisesti nyt muuttunut, tosi mukava alue. Täällä mulla on paljon hyviäkin ystäviä. Joo. Mä käyn heidän luonaan, ja mä tykkään käydä täällä välillä. Tosiaan sä olit Suomessa siihen aikaan nuori, kun tässä niin kuin kadulla oikeasti niin kuin rasismi näkyi. Siinä mielessä, että nuorissa saattoi olla niin kuin skinareita löytyi, niin sanottiin tustin skinheadejä. Mun isoveli on ollut sitä sukupolvea kanssa. Siinä 90-2000-luvun alkuun oli niin kuin nuori. Ja silloin niin kuin monesti niin kuin ei menty ulos, tai jos mentiin, niin piti mennä niin kuin porukalla, että ei tule niin kuin joku vetämään sua turpaa niin sanotusti. Millaista se oli? Kerro vähän siitä. Se oli mielenkiintoista aikaa. Että mulle henkilökohtaisesti ei ole koskaan ollut ehkä suoraan ja ehkä väkivaltaa kohdistunut henkilökohtaisesti minua, mutta kyllä mun ystäviin on kohdistunut. Ja tietysti, jos ei sinun kohdistunut, se ei tarkoita sitä, että sä oot jo safe. Mutta, ja sitten tietysti kadulla, kun kävelimme, me pikkusen ehkä ihmiset ihan mielenkiinnosta ehkä voi katselivat meitä ja bussissa kun istut tai metrossa tai junissa kun istut, että ihmiset vähän kattelivat. Ja mutta mulle se oli ihan fine. Että en mä, peruspäivä. Joo, jos mä olisin Somaliassa, kyllä mäkin olisin katsellut, jos sinne tulee valkoiheisiä ihmisiä tai ihmisiä, jotka eivät välttämättä ehkä edusta sitä ihan väriä, mitä mä edustin. Että se oli jotenkin eksotista aikaa. Ja loppujen lopuksi, en mä tiedä. Näin mä ainakin luulen, että ihmiset ollaan tosi samanlaisia. Meillä on samat huolet, samat murheet ja samat toiveet. Kyllä. Ja jotenkin, mitä sen sanoo? Onko se näin, että kun monesti asia ehkä, mistä me ollaan just juteltu ennen tätä podcastia, että mä olin juttelemassa, mä mietin vaan, että miten mä sanon tämän niin kuin fiksusti silleen, että ihmiset ei saa väärää kuvaa musta tai susta. No sä osaat puolustaa ittees aika hyvin, koska sä oot politiikko, mutta mä en ehkä niin hyvin. Mutta mä mietin vaan sitä, että monesti monikulttuurillisena, rodullistettuna tai semmoisena ihmisenä, joka ei näytä ihan kantasuomalaiselta, valkoiselta Pekalta, niin me vaaditaan, että politiikkoihin tai politiikkaan menisi enemmän meidän näköisiä ihmisiä. Ja sitten niinku, totta kai
puolustetaan meidän etuuksia tai ylipäätänsä, että olisi tasa-arvoisempi maa ja tälleen. Mutta sitten jos nämä sama juttu tapahtuisi me niin kuin Bangladeshissa tai Somaliassa, että sinne tulisi, muuttaisi jostain muualta maasta ihmisiä ja sitten yhtäkkiä on silleen, että hei, sun pitää päästä mut tonne ja tehdä näin ja näin ja näin, niin en mä usko, että se ihan menisi silleen. Mitä mieltä sä oot siitä? Onko toi kaukaa haettu? Ei ole, ja elämä ei ole niin mustaa valkoista. Että kyllä tietysti, jos ajattelee suomalaisessa yhteiskunnassa kontras somalian yhteiskuntaa tai ehkä sun entisen kotimaan yhteiskuntaa, tietysti ne on yötä ja päivää monissa asioissa. Mm. Tietysti täällä ihmisillä on se mahdollisuus edes ääneen sanoa, että tämä ei vetele, että tämä ei sovi meille tai tämä ei sovi mulle. Mutta se, mitä mä itse henkilökohtaisesti, mitä mieltä mä oon, että miten mä voisin sitten asioita edistää tai vaikuttaa, on se, että mä lähden mukaan. Ja kun sä lähdet mukaan, se tarkoittaa sitä, että sun pitää saada tukea ihmisiä, jotka tukevat sun ajatusmaailmaa, sitä maailmaa, mitä sä tuet. Ja minä itse henkilökohtaisesti, kun mä lähdin politiikkaan, mun pääprinsiipili tai periaatte oli se, että mä teen niin paljon yhteistyötä, kun mä pystyn kaikkien muidenkin poliitikojen kanssa, jotka istuvat niissä paikoissa, missä kenties minäkin istun. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä en lähde sinne riittelemään, vaan mä lähden sinne rakentamaan. Että jos mä haluan yhteiskuntaa muuttaa muunlaiseksi kuin mihin ehkä ollaan totuttu, ja on tila sulle ja mulle ja kaikilla muillekin, että meille kyllä täytyy olla fiksua ajatusmaailmaa tai argumenttia, että hei, en mä vihaa sua, etkä sä varmaan ihan mua vihaa. Ainakaan tiedossa ei ole ainakaan se, että sä vihaat mua. Tämä on mun ajatusmaailma. Ja mä haluan keskustella tästä sun kanssa. Mutta jos sä totaalisesti tyrmät sitä, mä en edelleenkään tuomitsisi sua. Ikään kuin, että sä oot paha ihminen tai sä oot rasisti tai sitä sun tätä. Se ei vaan mulle henkilökohtaisesti. Ehkä mun ajatusmaailma ei sovi. Ihan varmasti suomalaisessa yhteiskunnassa ja monissa muissakin yhteiskunnassa varmaan löytyy ihmisiä, jotka ovat ihan rasisteja. Mutta suurin osa kansasta, mä uskallan sanoa, että melkein 95-98% suomalaisista on ihan tavallisia järkeviä ihmisiä. Mutta se, mistä ihmiset ehkä eivät tykkää, on se, että uhriudutaan. Jatkuvasti itketään. Et joku kerran kysyi, mä muistan, että mitä sä tekisit, jos joku siellä haukuu sua siellä kadulla. No kyllä mä vähän ironisesti sanon hänelle, että no en kyllä lähde itkemään ainakaan. Enkä lähde ketään potkimaan, vaan siis, että mitä sitten? On paljon semmoisiakin hyviä suomalaisia ystäviä, tuttavia, jotka tykkäävät musta, joiden kanssa mä oon tekemisissä jatkuvasti monissa asioissa ja monien asioiden yhteydessä. Että siinä mielessä. Ja tämä on se, mikä ehkä mulle aina sanotaan, että no miten sä tuut noiden kanssa toimeen. Ja mä yleensä, tarkoitetaanko noidenkaan niin toista mieltä? Okay. Ne, jotka ovat me toista mieltä kuin esimerkiksi me, vaikka maahanmuutosta tai ilmastosta. Tai puhutaan jostain, perussuomalaisista. Kenties heistäkin. Joo. Miten sä voit olla? Mutta kun mä sanon alussa, enhän mä politiikassa voi olla ja kuvitella, että pelkästään mun ajatukset vaan menee läpi. Niilläkin on agenda. Ja niiden kanssa on keskusteltavaa. Ja meidän pitäisi päästä johonkin yhteisymmärrykseen, että me voidaan rakentaa tätä yhteiskuntaa niin, että kun mä sanon, että meillä on tila täällä kaikille elää. Tämä on se, mitä mä ajan. Joo, eli kokoomus on ymmärtääkseni oppositiossa ton perussuomalaisten kanssa. Onko siellä jotain muita puolueita? Kristillisdemokraatit. Joo. Nyt liike. Okei. Okay. Ja sitten tulee ehkä paljon yhteistyötä tai semmoisia, ollaan samaa mieltä jostain niin kuin asiasta. Ja joudut kenties tekemään perussuomalaisten kanssa yhteistyötä. Mitä sä näet niin kuin perussuomalaiset silleen, että eikö ne jotenkin, niin, no mitä mieltä sä oot niiden maahanmuutosta, niin kuin niiden ajattelutapa maahanmuutosta tai maahanmuuttajataustaisista tai niin. Puolueena meidän täytyy kuitenkin muistaa, että me eletään suomalaisessa yhteiskunnassa ja yli 500 000 ihmistä heitäkin äänestää. Et meidän pitäisi kuitenkaan niitäkin ihmisiä kunnioita. Totta kai. Joo, ja sitten puolueena heitä pitää haastaa ja heidän kanssa pitää keskustella asioista. Onko se sitten maahanmuutosta vai jostain muusta asioista.
Mutta mä en kategorisesti sulkisi näitä ihmisiä pois yhteistyöstä. Musta se ei ainakaan palvele ketään. Ja jos kun sä kysyt, että miten kokoomus heidän kanssa yhteistyö asian ratkaisee. Okei, se on niin kuin mä ymmärrän sen, koska se on asiakohtaisesti. Pitäisi katsoa asioita, eikä vaan mennä tunnepohjalta. Ei. Koska monesti politiikassa, vaikka me halutaan ajatella, että me ollaan tosi fiksuja ihmisiä, niin kuin ihmiset ylipäätänsä, mutta me ollaan myös tosi tunnepohjaisia, että meillä on tosi paljon ratkaisuja tunteen pohjalta. Mietin vaan sitä, että mä muistan, oliko se viime vaalit, oli noi eduskuntavaalit, eikö se ollut? 2019. Joo. Ja silloin mä näin perussuomalaisten sen vaalimainoksen. Oletko nähnyt sen? Olen. Se oli oikeasti se video motivoi mua äänestämään henkilökohtaisesti. Mä olin silleen, no okei, ihan sama ketä sinne pääsee. Mä näin sen videon, mä olin silleen, hold up, mun pitää mennä äänestämään. Se oli niinku paras motivaattori mua äänestämään. Mä olin silleen, että oh my god, jos tonne niinku pääsee tällaisia ihmisiä, jotka niinku tekee tollaista propagandaa ylipäätänsä, tiedätkö? Eikö se niinku... Mun on vaikea, tai siis niin kuin, mitä mieltä sä oot siitä videosta ylipäätänsä? No se oli, parempi että en sanoisi mitään, mutta se oli ihan mielenkiintoinen video. Mutta politiikka on siinä mielessä välillä vähän kummallista, että tuolla tyylilläkin joku haluaa päästä läpi ja tuolla tavalla joku haluaa ehkä istua niissä paikoissa, missä päätöksiä tehdään. Mutta tietysti kansalaiset päättää sen. Et voi millä tahansa videolle, millä tahansa asioilla voi lähteä liikkeelle, mutta kuitenkin äänestäjät hän ratkaisee. Ja mun mielestä äänestäjillä hän, no joku voi sanoa, että niitä harhaa johdetaan, mutta Suomen kansa on kuitenkin keskimäärin hyvin koulutettu kansa. Mm-hmm. Että kyllähän se ihmiset näkevät sen kirkasti, että mitä täällä yritetään saada aikaiseksi, mitä täällä halutaan tehdä. Jos joku haluaa vahinkoittaa suomalaista yhteiskuntaa, tai jos joku haluaa nähdä maata, missä mikään järjestelmä ei toimi, hän voi kyllä tulla mun kanssa lähtemään sinne entisiin kotimaihin. Hän voi nähdä, millaista on elää maassa, missä mikään ei toimi. Mm. Et kyllähän täytyy, se joka haluaa suomalaista yhteiskuntaa tuhoa jollain systeemillä tai jollain propagandalla, kyllä hänen pitäisi olla. No en mä nyt voi sanoa, että onko se terve se ihminen. Mm. Et kyllä hänellä pitää olla... Hänen pitäisi saada paljon kokemusta maailmasta ja elämästä. Että kyllä tämä on niin kovalla työllä rakennettu tämä yhteiskunta. Että jos sä haluat asioihin muuttaa ja jotenkin muokata ehkä järkevällä tavalla asioista keskusteleminen ja hyvillä argumentoinnilla liikkeelle lähteminen on mun mielestä paljon parempi kuin se, että sä provosoit. Niin, tai ehkä yrittää ymmärtää toista osapuolta, koska kaikki me koetaan, että meillä on hyvät argumentit päässä. Mm. Sitten mä mietin vaan, okei, me ollaan nyt kaksi eri puoluetta, tai ihan sama, mikä se aihe on. Mm. Ja mä vaan mietin, että okei, nyt mä tuhoan Muhtarin näillä viidellä argumentilla, ja sä ajattelet samaa. Mm. Ja sit mä sanon mun argumentit, sä et kuuntele mua, sä vaan odotat, että milloin sä pääset sanomaan sun argumentit. Joo, niin ei siitä oikein tuu mitään. Ja toi on mulle hyvin vierasta, että tolle tyylillä mä en lähde. Ja sen takia mä pärjään kaikissa esimerkiksi luottamuselimissä kaikkien näiden ihmisten kanssa. Että ne ehkä ei välttämättä aina tule julki, mutta kuitenkin nämäkin perussuomalaiset edustajat niissä lautakunnissa, missä mä oon, ja muutkin puolueiden edustajat, siis me puhalletaan suhteessa moneen asiaan ihan yhteen hiileen. Et kyllähän jokainen näistä ihmisistä ainakin haluaa, että Helsingissä palvelut säilyy, lapset pääsee kouluun, lapset pääsee tarhaan, lähimpään tarhaan, meillä systeemi pelaa, kadut on puhtaita, turvallista liikkua täällä. En mä näe nyt ketään ihmistä, joka vastustaa niitä ihmisiä. Et siellä valtakunnassa ehkä median kautta ehkä voidaan välillä vähän monimutkaistaa asioita, kuten yleensä monilla poliitikoilla on tapana monimutkaista. Mä oon itse ollut esimerkkinä maahanmuuttajataustaisten ihmisten kanssa monen vuoden kanssa tekemisissä. Ja mä en ole kyllä vieläkään törmännyt ketään semmoista ihmistä, joka vierastaa esimerkiksi työntekoa. Ja mä istun kotona, sit siellä eduskunnassa puhutaan, että maahanmuuttajataustaiset vierastavat työstä tekemistä. Siis mun mielestä se on ihan kummallista. Mä mietin, että hetkinen, eihän toi pidä paikansa. Ja se voi olla niin, että se, sitten seuraavana päivänä, kun sä katsot galluveja jonkun porukan laariin, sit se sataa, että hetkinen,
että me ollaan työtä vierastavia ihmisiä, vaikka mä oon täällä 27 vuotta tehnyt yötäpäivää töitä. Mm. Ja mä en ole yksin. On monia muitakin ihmisiä, jotka ihan oikeasti valtavasti tekevät työtä sen eteen, että löytävät paikansa yhteiskunnassa, maksavat jotakin, kontribuivat jotakin yhteiskunnassa. Ja meidän nuoret ja lapset, jotka kasvavat suomalaisessa yhteiskunnassa, joilla on kielitaitoa ja koulutusta, kyllä niillä on kuulee paremmat oltava täällä Suomessa kuin suomalaisilla lapsilla jopa, koska niillä on joku muukin kulttuuri, mitä ne edustaa, muukin kielitaito, mitä suomalaisilla lapsilla ei ole. Työmarkkina tulee olemaan kyllä auki monilla tulevaisuudessa, koronasta huolimatta ja kaikista näistä episodeista huolimatta. Tuohon pari asiaa. Työttömyyteen, tai siis mä haluaisin kysyä. Kuitenkin on tehty tutkimuksia, mutta oliko se Me-säätiö on tehnyt tutkimuksen, että maahanmuuttajataustainen nuorella on nelinkertainen isompi todennäköisyys syrjäytyä, eli olla koulun tai työn ulkopuolella täysikäisenä verrattuna kantaväestöön. Ja sitten toinen, oliko se Ilta-Sanoma tai Iltalehti, ne on laittanut jotain lukuja, että näin paljon maahanmuuttajataustaiset on saanut rahaa. Eikö se ollut niin kuin muutama viikko taaksepäin? Mitä, niin kuin, nämä on vain tällaisia niin kuin tausta-asioita. No. Että joku voisi niin kuin vedota. Nyt mä yritän edustaa sitä toista puolta, voisi vedota, että hei, onko nämä sitten niin kuin valhe lukemia tai mitä? Make sense of this? Me säätiön tutkimusta, mä en ole itse henkilökohtaisesti perehtynyt, enkä ole lukenut, mutta tietysti riippuu siitä, mistä näkövinkkelistä näistä on tehty. Enkä tietysti vähättele sitä, etteikö olisi maahanmuuttajataustaisille. Sori, tuohon vaan, että me säätiö itse asiassa just sen takia halusi auttaa maahanmuuttajataustaisia nuoria erilaisilla ohjelmilla kaupungin kanssa, ja mä oon ollut mukana niissä, ja se on niin kuin ollut vaan hyvä. Mä vaan niin kuin sanon vaan, että siinä on tollainen tekijä, mutta joo. Joo, mutta siis, että tietysti sitä mä en vähättele tietysti, etteikö olisi varmaan ehkä näillä maahanmuuttajataustaisilla nuorilla, ehkä työmarkkinoilla ehkä pikkusen vähän hankalat oltavat kuin esimerkiksi suomalaisperäisillä lapsilla. Tai nuorilla, monista syistä johtuen. Mutta se ei ole yhteisö, se on järjestelmän vikaa. Työmarkkinat eivät välttämättä ehkä suhteessa heihin eivät toimi. Sitä yritetään jotenkin jollain lailla korjata, mutta sitten tietysti siellä on isot pappat ja mammat, jotka istuvat siellä, jotka eivät välttämättä halua ehkä niitä avata. Mutta tulevaisuudessa se avautuu ihan automaattisestikin. Koska eihän me voida niitä syrjiä. Eihän me voida Suomesta koulutusta saanutta nuorta, joka on Suomessa syntynyt kielitaitoa, emme voida. Ei me voida. Ja mä itse olen hyvin optimistinen tulevaisuuteen, suhteessa tulevaisuuteen ja maahanmuuttajataustaisista lapsista. Kyllä ne varmaan tulevat Suomessa pärjäämään. Moni tulee pärjäämään Suomessa. Uskon vahvasti. Kuitenkin, mitä sä tuon sanois? Sillä mä oon samaa mieltä sun kanssa. Don't get me wrong. Mä oon sitä mieltä, että jos joku ei anna sulle työtä, se voi johtua siitä mun nimestä, se voi johtua mun ulkonäöstä. Mutta se ei pysäytä mua lähettämään toista hakemusta toiseen paikkaan ja toiseen paikkaan ja toiseen paikkaan, kunnes mä saan jonkunlaisen vastauksen. Onko toi vähän epärealistinen niin kun näkemys maailmasta, että hei, mä lähetin 5 paikkaan, mä en saanut edes haastattelua. Tai onkohan siellä ollut ihmisiä, jotka on niin kun lähettänyt satoihin paikkoihin kuukauden aikana ja ei ole saanut yhtäkään haastattelua? Mä luulen, että kun mä sanoin, että varmaan ehkä maahanmuuttajataustaisilla on varmaan monilla päästä edes haastatteluunkin. Mutta mä itse tapasin tuossa kuukausi sitten suomalainen nainen, siis hyvin koulutettu, 2 yliopistotutkintoa omaava ihmistä, joka lähetti noin 50 työhakemusta. Mistään ei ole otettu hänen yhteyttä. Mä tunnen sen ihminen erittäin hyvin, niin se on tuttava. Ja mä vähän keskustelen hänen kanssaan, mä mietin, että hetkinen, nuori, siis 45, hyvässä voimissa oleva ihminen, koulusta omaava, ei se ole mikään huono, vähteisiin hän ei ole hurahtanut, eikä mihinkään muuhun, pitää huolta itsestään ja viestintäalalla, miksi hän ei pääse mihinkään. Tietysti nyt tällä hetkellä tilanne on vähän hankala, kun tämä korona on nyt jotenkin koko maailmaa pistänyt sekaisin, ja firmatkin tietysti pistävät ihmisiä pihalle. Mutta yhtä lailla se voi kohdistua ihan oikeasti suomalaisiinkin ihmisiin.
Että mä katson sillä tavalla, että okei, maahanmuuttajataustainen nuori ei pääse, eikä suomalainen nuori pääse, mutta tämä on jotakin, meidän on vaan nyt, meidän pitää tehdä jotakin, koska minulle itselleni on äärimmäisen tärkeää, että ihan oikeasti nämä nuoret pääsevät töihin. Ja siellä on kosketuspintaa tähän yhteiskuntaan, koska se ei ole pelkästään sitä, että sä saat palka, liksa tai jotain, mitä sä saatkin, vaan se on se koko kokonaisuus, että sä saat kosketuspinta siihen yhteiskuntaan, sä saat ystäviä, sä näet, miten tämä yhteiskunta pyörii. Vastuuta, itsenäistä, taloudellisesta ennen kuin itsenäinen, että sä voit tehdä niillä rahoilla, mitä sä itse haluat. Et siinä mielessä, että sen takia mä yleensä käyn koulussa ja nuorille puhun. Et se ei ole varmaan ehkä monille hyvin, toivottavasti heidän kotitausta ja kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta ainakin omalta osaltani mä heidän kertoin. Mä haluan vaan kertoa, että eihän mullakaan ollut kovin hyvä perhetausta, mutta sitten kuitenkin yhteiskunnan avulla mä pääsin talle. Miten mieltä sä oot anonyymi rekrystä nyt, kun puhutaan työttömyydestä ja tällaisista? Luulet sä, että siitä on niinku apua tässä rekryprosessissa? Se on ihan hyvä. Jostain on nyt lähdettävä. Mutta tulevaisuuden kannalta ei se välttämättä ehkä palvelee niitä, jotka ovat syntyneet Suomessa, jolla on kunnon koulutusta, jolla on kielitaitoa. Koska jos yhteiskunnassa sun nimi ratkaisee, niin silloin kyllä täytyy olla joku vika tässä yhteiskunnassa. Ja sitä pitää avata. Mutta jos me näennäisesti tällä tavalla ohitamme ja teemme ohituskaistoja, se ei valvele mun lasta, joka on täällä syntynyt, joka on saanut kunnollista koulutusta, jolla on kielitaitoa. Mä haluan, että hän kilpailee sillä omalla osaamisellaan ja omalla nimellään tuolla työmarkkinoilla. Että jos hän pääsee, sitten fine, jos hän ei pääse, fine, mutta lyhyellä tähtäimellä tämä on ihan hyvä, jos tämä on aloitettava, mutta pitkällä tähtäimellä mä en sitä välttämättä ehkä itse tekisi näin. Mikä on siis, puhutaan niin kuin työttömyydestä ja ylipäätänsä niin kuin työllisyydestä. No nyt on vähän vaikea, kun koronatilanne on tosi haastava, mutta miten sä näkisit, että mikä olisi toi, niin kuin tulevaisuuden ratkaisu? Jos, no tämä on vaikea puhua ilman koronatilannetta, tai että korona pistää asiat niin, mä oon itse tosi onnekas, että mulla on työpaikka, ja mä oon tosi kiitollinen siitä asiasta, ja, mutta mä tiedän itse henkilökohtaisesti, että jos mä menettäisin työpaikan, niin se olisi tosi hankalaa, en sanoisi, että pystyisin, niin kuin, että mielentila olisi ihan samanlainen, mutta kyllä mä niin kuin jatkuvasti hakisin tai jotain. Mä en pysty istumaan vaan silleen, että hei, nyt mä en ole tekemässä mitään. Sä puhut siitä, että yhteiskunta, tai sulla on artikkeleita Iltalehdessä, ja meni googlaa sun nimellä, niin sitten löytyi sieltä, että Muhtar Abid on sitä mieltä, että ei pitäisi antaa ilmaista rahaa. No kutakuinkin tollaista, mutta avaa vähän sitä, mitä mieltä sä oot siitä, että täällä saa liian helposti ilmaista rahaa. Siis mun ajatuksena on se, että ihmisiä kannustetaan niin ja nuoria kannustetaan niin, että he voivat joskus seisoa omilla jaloillaan. Että heillä on mahdollisuus kuitenkin itse tuottaa niitä euroja, mitä yhteiskunta ehkä nyt voisi antaa. Jos on tietysti sairas tai jos on jostain syystä ehkä itse ei tule toimeen, tietysti yhteiskunta on sen takia luonut näitä palveluja, sitä varten me maksetaan veroja. Et silloin kyllä yhteiskunta tulee vastaan, niin mä toivonkin, että niitä palveluita vielä säilyy. Mutta mä vähän vierastan sitä, että nuoria ja ihmisiä jotenkin kotiutetaan järjestelmään. Koska ei, kun mä sanoin, että kukaan näistä ihmisistä ei tullut tänne istumaan. Kukaan näistä ihmisistä ei tullut. Syntypukeja voidaan etsiä, sitä sun tätä, meitä voidaan leimätä, sitä sun tätä, mutta kuitenkin todellisuudessa mä tiedän, että nämä ihmiset ihan oikeasti haluavat tehdä töitä ja tienata oman euronsa. Mutta suomalainen yhteiskunta ei välttämättä kannusta sitä. Kun katsoo nyt, miten tämä meidän järjestelmä on rakennettu. Koko ajan sitä muokataan, koko ajan sitä jotenkin yritetään tehdä sen kannustavammaksi. Mutta kuitenkin pitää tehdä paljon muutoksia sen suhteen, että nuoret pääsee töihin, nuoret ihmiset huolehtivat itse omista rahoista, omista taloudellisista asioistaan ja sitä kautta yhteiskuntaan mukaan. Tuli mieleen tuosta kokoomuksesta, että niillä on aika paljon sellaista, että ulkoistetaan asioita. Oletko sitä mieltä, että pitäisi ulkoistaa koulu? Eikö se
tuottaisi eriarvoisuutta. Mä en, voi olla, että mä oon väärässä. En tiedä, varmaan sä oot just tämän. Mä yritän pitää täällä podcastia politiikasta, mä oon itse ihan kujalla. Mä en tiedä, mistä sä oot siinä repinyt, mutta mäkin on kokoomustaustainen ja kyllä mä haluan, että ihmisillä säilyy se ilmainen koulutus ja se, sehän on meidän perustuslaissa, että jokaisella... Sori, joo, jokaisella... Suomessa asuvalla nuorilla lapsella on... Siis mahdollisuus päästä ilmaiseen koulutukseen. Kyllähän se, siis mä haluan säilyä. Ja näistä terveydenhuoltopalveluistakin kyllä mä osittain haluaisin, että kunnilla ne säilyisi tietysti. Mutta yksityiset yrittäjät ja firmat, sitten ne täydentävät. Sä puhuit aikaisemmin siitä, että tietyt puolueet omistaa tietyt asiat, niin kuin ilmasto. Ilmastonmuutos. Mitä? Niin. Tai siis mä ehkä ymmärsin, että sä tarkoitat tässä niinku vihreitä, shots fire, mutta siis tota... Minä sen sanoin, mutta se, mä keskeytän, sori, mutta siis, että jotenkin suomalaisessa keskustelukulttuurissa on vähän semmoinen omituinen ilmiö, että joku tietty puolue, jotenkin sillä on mandaati tähän asiaan. Monopoli. Niin, että mikään muu puolue ei, tyyli ei voi puhua. Ja minusta se on vähän, se on mielenkiintoista, koska nähdään meitä kaikkia yhdistää. Nämä on yhteiskunnallisia asioita ja niistä kaikista täytyy jotenkin pitäisi keskustella. Se on hyvä brändäys. No kyllähän se nyt ilmastosta kaikki puolueetkin puhuu. Onko mitään sellaista puolueet, jotka on silleen, että hei, meidän mielestä ilmastonmuutos ei ole tapahtumassa. Poltetaan enemmän metsiä. En mä tiedä, Suomessa, siis... Suomessa ei välttämättä ehkä näin rajulla kritiikille ehkä. Mä ainakaan oo, mun korvin ainakaan ei vielä kantautunut. Kaikki kasvaa metsän parissa. Pienestä lähtien päiväkodissa niin, viedään metsäretkille ja tälleen. Niin, kyllähän se jokainen poliitikko tietää sen, että metsä, siis meidän pitäisi huolehtia omista ympäristöstä. Meidän pitää huolehtia siitäkin. Mutta silti, niinku, okei, okay, joo, mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat tuossa. Koet sä kuitenkin, että teidän ääni ei tuu, tai esimerkiksi kokoomuksessa tai muut puolueet, että niiden, niinku, kun ne puhuu ympäristössä, että sitä ei oteta samalla tavalla vakavasti, kuin esimerkiksi kun De Gröna puhuu siitä. No mä en ymmärrä, miksi ei oteta. Okei. Okay. Että miksi ei, koska... Kyllähän se jokainen järkevä poliitikko, olkoon missä tahansa puolueessa ja missä tahansa yhteisössä, että kyllähän ymmärtää ja tietää sen, että ympäristöstä huolehtiminen on äärimmäisen tärkeää. Onko se sitten suhteessa omaan yhteiskuntaan vai globaalisti? Että kyllähän se jokainen järkevä ihminen sen tietää. Sillä niillä, joillain ihme argumentoilla me voidaan ratsastaa, kuten ehkä eräät nimeä mainitsematta poliitikot tekevät muuallakin maailmassa. Onneksi päästään niistäkin eroon pikkuhiljaa. Mutta kuitenkin, että kyllähän se suomalaiset koulutetut ihmiset kyllä sen tietää. Ja sitten jos joku sanoo, että tämä on pelkästään tämän porukan agendalla, me ei voida niistä asioista, tästä asiasta voi puhua. Se on sen tyhmyyttä. Miksi ei voi? Miksi ei voi? Miksi kokoomus ei voi puhua? Miksi perussuomalaiset eivät voi puhua ympäristöstä? Kyllä voi. Onko teillä samantasoinen se, miten te puhutte ympäristössä? Onko se niinku, vaaditteko te yhtä radikaaleja muutoksia niinku ilmaston suhteen kuin esimerkiksi vihreät? No mä en vihreiden asioihin ottaa sen kummemmin kantaa, mutta meillä ainakin... Se on, meillä on järki ainakin siinä, että meidän puolueessa, että huolimatta asiasta, jos radikaalilla tavalla lähdet liikkeelle, että näin mustalla valkoisella, no et sinä kyllä siinä puolessa kovin hyvin menesty. Että se on hyvin pragmaattisia ihmisiä, jotka katsoo asioita käytännön kautta. Et tunteitahan aina on politiikassa, mutta meillä kyllä siellä tolku ihmisiä riitä. Ja mä oon sen takia tosi tyytyväinen, että mä oon tuossa porukassa. All right. No sit me puhutaan maahanmuuttoon toinen teema, missä sanot, että tietyt puolueet vähän niin kuin omistaa sen teeman. Ja me
tässä shots fired perussuomalaisille. miten, onko ne ainoat, jotka kritisoi maahanmuuttoa? Mä oon itse läheltä seurannut tapaa, miten näitä asioita käsitellään ja yleensä keskustellaan. Ja kun sä sanoit, että se on aika paljon tunneperäistä se keskustelu. Että yhtäkkiä, vaikka se alkaa sillä tavalla, että ihmiset kuuntelevat ja keskustelevat ja tuovat omia ajatuksia esille, sitten siellä yhtäkkiä joku heittää jotakin kummallista argumenttia. Siitä sitten se lähtee sillä tavalla, että menetetään se hyvä keskustelu, mikä oli alussa. Ja se on juupas jaapas. Ja nyt se menee nyt niin, että ne ihmiset, joita tämä asia koskee, ei ne välttämättä yleensä istu niissä pöydissä. Vaan siis jotkut muut, totta kai nekin, niilläkin on oikeus, niilläkin on mahdollisuus, kun eletään vapaassa yhteiskunnassa, keskustella, tuoda esille, puolustaa, vastustaa. Mutta kuitenkin, että minusta se on äärimmäisen tärkeää, että asiaa koskee. Neitä ihmisiä, joita tämä asia koskee, istuvat siellä. Kun Ruotsissa esimerkiksi katsoo televisiota yleensä siellä, kun keskustellaan maahanmuutosta tai muistakin yhteiskunnallisista asioista, kyllähän siellä kaiken näköisiä, kaiken porukkaa edustavia ihmisiä tuodaan esille. Tietysti ruotsinkin on vähän ehkä helpompi monille, ja yhteiskunnan tuntemus on pikkusen ehkä laajempi, mutta meillä ei ole ehkä vielä. Mutta meillä 5 vuoden, 10 vuoden sisällä tämä yhteiskunta muuntuu. Meilläkin on sun kaltaisia ihmisiä, jotka ovat täällä syntyneet koulutusta omaavia ihmisiä, jotka pystyvät laidasta laitaan asioista keskustelemaan. Ja niille ihmisille pitää antaa mahdollisuuksia, jotta me päästään siihen pisteeseen, että juupas jaapas loppuu. Mitä mieltä sä oot maahanmuutosta ylipäätänsä? Siis mä oon itse maahanmuuttaja. Joo, mutta siis niinku ajatuksia, niinku, että onko sitä tarpeeksi, pystyykö sitä parantaa? I don't know. Mitä sulla on niinku politiikkona? Maahanmuutto on yksi niinku osa-alue, jos pystyy karkeasti. Joo, talous, se ei ole, ympäristö, niin, maahanmuutto. Niin kun, jos mä puhun itsestäni pelkästään, mä en sillä ratsastaa politiikassa. Että on paljon muitakin tärkeitä asioita yhteiskunnassa, mistä pitäisi keskustella. Ja mitkä muakin kiinnostaa. Mua kiinnostaa esimerkiksi lapset, helsinkiläiset lapset pääsee kouluun. Mua kiinnostaa, että lapset saa kunnollista päivähoitoa. Että perheet saavat esimerkiksi kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja, nuoret saavat kohtuuhintaisia asuntoja. Nämä on semmoisia asioita, jotka mua kiinnostaa. En mä nyt ihmisiä laita paremmuusjärjestykseen tai sillä tavalla, että noi on noi ja noille ei saa antaa, noille ei saa. Se on mulle vähän vierasta ajatusta. Jos me puhutaan pakolaisista, kuten mäkin, kyllähän se Suomelle on tietysti tiettyjä velvollisuuksia näistä siis pakolaisista, ja Suomihan on allekirjoittanut näitä kansainvälisiä sopimuksia, ja totta kai valtiolla Suomi hoitaa, ja hyvinhän se on hoitanut. Mutta sitten kuitenkin niitä ihmisiä, jotka tulee eri syystä, eli työn perässä tai muutenkin, niistäkin meidän pitäisi huolehtia niin, että ne jäävät tänne ja tekevät työtä ja tuovat sitä osaamista meidän yhteiskuntaan. Maahanmuuttajat eivät ole rasitte suomalaisille yhteiskunnalle, eikä suomalainen yhteiskunta ole rasitte maahanmuuttajille. Vaan mutta se keskustelu, mitä nyt käydään, sä saat semmoista kuvaa, että hetkinen, maahanmuuttajia on rasitte tälle yhteiskunnalle. Mikä ei välttämättä pidä paikansa, koska mun mielestä siis jokainen, joka tulee jostain, jotain uutta se tuo tähän suomalaiseen yhteiskuntaan. Totta kai se saa jotain, mutta hän tuo jotain. Et siinä mielessä, että kyllä me tarvitaan maahanmuuttajia, mutta meidän pitäisi jotenkin meidän järjestelmää muokata niin, että se kannustaa ihmisiä olemaan mukana siinä yhteiskunnassa ja olemaan sillä tavalla antamassa ja saamassa. Tuo on kyllä totta, mitä sanoit, että sitä nähdään aina niin kuin tosi negatiivisena asiana, mutta sitten niin kun taas puhutaan niin kuin maahanmuutosta ja sit kuinka moni niistä pystyy, mulla ei nyt mitään numeroita ja tällaisia faktoja tiedossa, mutta mä tiedän kuitenkin, että on tosi paljon tohtoritutkinnoksi opiskelleet, jotka siivoo jossain, yeah, tai sitten on pizzeriassa ja sitten jotenkin, että Suomen taso tai se vaatimustaso on niin korkea, jotta pääsisi esimerkiksi, jos on opiskellut omassa kotimaassa jossain Syyriassa esimerkiksi tai Irakissa vaikka lääkäriksi, tuut suomeksi lääkäriksi, niin kuin, tosi pieni prosentti niin kuin, jaksaa mennä siihen. Kyllä. Jotkut on taas silleen, että tiedätkö mitä, mä vaan opiskelen nopeasti lähihoitajaksi ja toimin sitten tosi ylipätevänä lähihoitajana. Miten tuota pystyisi niin kuin muokkaa paremmaa suuntaan? Oletko miettinyt näitä asioita? Olen miettinyt ja meidän puolue aika paljon miettii sitä.
meidän puolemme miettii niin, että kyllähän se on Suomenkin etu, että meillä on ihmisiä, siis muualta kotoisin olevia ihmisiä, joilla on erityisosaamista suomalaisessa yhteiskunnassa. Mitä ne tuo suomalaisiin yhteiskuntaan? Meidän pitäisi jotenkin helpottaa heidänkin olemista suomalaisessa yhteiskunnassa. Helpottaa sitä, että ne pääsee tähän suomalaiseen yhteiskuntaan. Tässä oli aikoinaan tässä joku aika sitten joku yhdysvaltalainen huippuasiantuntija, joka ei saanut jostain kumman syystä järjestettyä lupia Lappia Suomeen, ja sitten se lähti takaisin sinne, mistä se tuli. Näin ei saa käydä, ja kyllä ainakin se, mitä mä tiedän, kokoomus ainakin yrittää tehdä paljon töitä sen eteen, että nämä ihmiset tulevat, viihtyvät suomalaisessa yhteiskunnassa ja tuovat sitä uutta osaamista, mitä me ehkä kaivataan. Et siinä mielessä. Meille se ei ole rasite, se on pikemminkin resurssi. Se on totta, että pitäisi saada jotenkin se homma toimimaan silleen, että olisi jotain kannusteita tai silleen, että olisi helpompaa. Mutta onhan sekin niinku kompleksi asia, että mä tuun, nyt jos mä tiedän rajalla, joku on kertonut mulle, sanoa, että sä oot lääkäri tai lakimies, niin sä pääset helpommin sisään. Niin sit, miten se systeemi itsessään toimii. Mä en ole asiantuntija, mä vaan niin kuin mietin silleen, että totta kai ihmiset, kun on tosi hädässä, niin silloin tekee kaikkeensa, jotta pääsisi niin kuin eteenpäin ja jaksaisi yrittää. Kyllä. Mitä mieltä sä oot nykynuorista, niin kuin puhutaan ehkä enemmän maahanmuuttajataustaisista, siis mun kaltaisista nuorista, jotka on vielä nuorempia, jotka on niin kuin koulussa ja tälleen, ja sä oot kuitenkin koulutusalalla ylipäätänsä, niin millaista progressiota tai ylipäätänsä niin kuin mitä oot huomannut, mistä oot iloinen, missä olisi ehkä kehittämisen varaa? Siinä mä oon iloinen, että monilla nuorilla on intohimoa ja monilla nuorilla on tahtoa pärjätä Suomessa. Monilla on ihan oikeasti siis siinä mielessä paljon halua ja tahtoa. Että mä haluan pärjätä täällä, mä haluan saada töitä, mä haluan saada kunnon koulutusta, mä haluan mennä elämässä eteenpäin. Että ehkä se mahdollisuus, mitä heidän vanhemmillaan ei ollut. Siinä mä oon ihan oikeasti tosi, tosi onnellinen ja tosi tyytyväinen. Niiden kanssa mä joka päivä kuitenkin keskustelen ja juttelen, näen miten paljon he tekevät esimerkiksi peruskoulussa töitä. Ja sitten mekin tehdään töitä sen eteen, että kukaan ei tippuu niistä. Että kaikki saavat kunnollista peruskoulutodistusta ja sitä kautta voivat jatkaa omaa elämässä. Ja suhtautuvat yhteiskuntaan hyvin positiivisesti, kaikista keskustelusta huolimatta, mitä ehkä julkisuudessa käydään. Mä oon hyvin positiivinen, ainakin niiden nuorten ja lasten, joiden kanssa mä oon nyt tekemisissä. Aikuiset on ehkä pikkusen asia edikseen, koska heillä on se kielitaitovaikeudet ja yhteiskunnan tuntemus on hiukan ehkä kehno ja ehkä se voi vähän vaikuttaa. Sen suhtautuminen, yhteiskuntaan saa suhtautuminenkin. Mutta nuorten ja lasten suhteen mulle ei ole. Näyttää, että olisi hyvässä mallissa ja jatkaa. Mä oikeasti haluan vielä puhua siitä sun hankkeesta, tai se, mikä Rage oli myös. Monikielisen ohjaajan konseptista. Joo. Ja siinä niin kun nähdään parhaimmillaan se, että ei anneta materiaalia niin kuin ihmisille, vaan annetaan koulutusta. Monesti me huomataan, että jos sä oot politiikko ja sä sanot, vaikka niin kuin, okei, Suomessa ehkä ihmiset, en mä tiedä, jossain paikkaa ehkä saattaa tehdä näin, mutta mä tiedän niin kuin vanhempia kotimaassa politiikat sanoo, että joo, mä teen uuden sillan tosta tonne. Ja sitten se kausi tulee, ja se tekee sen sillan, ja sitten se jatkuu elämä. Mutta sitten toinen poliitikko on silleen, että hei, mä panostan koulutukseen. Joo. Niin se ei näy. Se ei ole silta. Niin tämä on just sitä, mitä sä oot tehnyt, että toi raha, mikä investoidaan näihin lapsiin, se osaaminen. Ja sitten me tiedetään myös, että tutkimuksista mun vaimo opiskelee niin kuin monikielisyyttä ja opetusta ylipäätänsä aika samanlaisissa piireissä kuin sinä olet. Tai silleen, että opiskelee sitä. Niin lapset, jotka osaa enemmän kuin yhtä kieltä, niin niillä on niiden luovuus ja osaaminen ja aivokemia on ihan erilainen. Kyllä. Ja jos me niin kuin, ja sitten taas jos yhdistetään sen mesäätiön niin kuin sitä tutkimusta, että jos nämä syrjäytyy, niin sitten sehän on iso miinus yhteiskunnalle. Yhteiskunnassa on menty sitten kyllä väärään suuntaan, jos noin nuoret, jolloin on kulttuuriosaamista, jolla on kielitaitoa, jolla on paljon hiljaista tietoa ehkä, mitä suomalaisessa yhteiskoulussa ei opiskella, jos ne syrjäytyvät. Tarkoitatko sä hiljaisella taidoilla niin kuin soft skillejä? Kyllä. Ja. Joo. Jos noi syrjäytyvät. Mun mielestä Saksa on tässä nyt toiminut tosi mallikkaasti. Jos ajattelee
suurin osa niistä syyrialaisista, jotka aikoinaan pakolaisille tulivat, enemmistö heistä ovat töissä. Wow. Ei se kielitaito ei ollut ratkaisevaa, siis se on se osaaminen. Ihmisiä on aika nopealla tahdilla sitä saksan kieltä opetettu, ja sitten sitä kautta sitten eri työtehtäviin niin sitä kautta ne oppii kieltä. Et meidän pitäisi vain nyt jotenkin tässä suomalaisessa yhteiskunnassa päästä eroon sitä myyttiä jotenkin, kun olet kuitenkin vierasmaalainen, että sä oot rasitteyhteiskunta. Meidän pitäisi sitä päästä eroon, koska kun ihminen on täällä laillisesti, se on yksi osa tätä yhteiskuntaa. Se on yhteiskunnan jäsen. Ja huolehditaan hänestäkin ja hän huolehtii meistä sitten joskus. Mm. Ja tästä meidän pitäisi vain nyt jotenkin puhaltaa yhteen hiilen. Ja tässä me ehkä jäädään jalkoihin, jos ajattelet Saksaa, Britannia tai moni muu. Kun sä menet sinne, sulle puhutaan Saksaa saman tien. Mm. Kun sä tulet tänne, sulle puhutaan Englantia. Mikä on tosi kummallista. Voi olla, että tänään sulle joku puhuu, joka on syntynyt Suomessa Englantia. Mm. No kyllä sä siinä henkisesti huomaat heti, että sä et välttämättä ole tervetullut. Mm. Mutta kun sä menet Ruotsiin laivalla... Se pistää kyseenalaistamaan sun identiteettiä. Niin. Sitten kun sä menet Ruotsiin, yhtäkkiä ihmiset puhuu sulle ruotsia. Mm. Että sulle vähän semmoinen olo syntyy, että hetkinen, nää puhuu mulle oma, siis heidän kieltään. Mm. Se tarkoittaa, olet tainetta, että I'm one of them. Mm. Mutta täällä syntynyt, elää täällä, puhut suomen kieltä, menet johonkin ravintolaan, puhutaan sulle englantia. Mm. En tarkoita sitä, että ne tarkoituksellisesti sitä haluavat loukata sua. Mm. Jotenkin... Maahanmuuttajat on täällä. Sitä on tapahtunut. Mä oon tullut siihen ikään, että mulle ei enää puhuta suomea, vaan puhutaan englantia. Varsinkin jopa niin kuin harrastuspaikoissa. Tiedän. Mä oon wow. Sen takia mä puhun. Mutta toi on kyllä semmoinen asia, mikä pistää silleen vähän sen niin kuin vierastamaan, että ei vitsi, toi sale kelaa, että mä oon ulkomaan. Tai siis, että mä en ole osa tätä porukkaa, että mä oon joku, joka yrittää... Totta niin kuin... kai kieltämättä sulla syntyy semmoinen olo, että mä en osa tätä yhteiskuntaa. Ja jos me näin teemme niille lapsille ja nuorille, jotka ovat täällä tarhasta lähtien käyneet ja yhteiskuntaa kiinni olleet lapsille, jos me näin teemme, no... Mutta ehkä siinä on myös sekin, tietysti, että ulkomaailma tulee, tai silleen, mitä mä sanon itselleni, että ulkomaa, niin kuin maailma ylipäätänsä on kova paikka. On. Ja tulee aina ikäviä asioita vastaan. Mutta mä en pysty vaikuttaa siihen, että kaikki on jotain tiettyä mieltä musta. Mutta mä voin vaikuttaa siihen, että mitä mieltä mä oon itse itsestäni ja mitä mä aion tehdä siihen asiaan. Mm. Nyt esimerkiksi että se kysymys, että hei, mistä sä oot kotoisin? Jotkut ottaa sen mikroaggressioon ja pistää sen niinku rasismin piikkiin. Mikä mun mielestä vähän halveksii rasismia itsessään, koska rasismi on tosi kauhea asia. Mm. Ja siinä on monia asioita, mutta yksi niistä asioista on se, että miten sen sanoo ja kuka sen sanoo. Right? Ja jos joku on silleen, että mistä sä oot kotoisin? Ja sitten se on silleen, hei, mistä sä oot kotoisin? Ja onhan siinä niinku ihan ero, että mitä siinä kysytään. Joo. Ja sitten, niin mä, se, että joku kysyy multa, niin mä en koe sellaista alemmuuskompleksia siinä, koska mä oon itse, niinku, en mä tiedä, häkännyt mun aivot silleen, että okei, toi haluu tietää, että miksi mä näytän tältä. Ja mä saattaisin itse kysyä, jos mä näkisin itseni kadulla, että hei, mistä sä oot kotoisin? Ja se on mun mielestä hyvä, että ihmiset puhuu. Kyllä, ja jos multa kysytään ihan avoimesti, minä vastaan, että mä oon joskus tullut Somaliasta ja nyt mä oon täällä elänyt 30 vuotta. Mm, mm. Siinä se loppuu se keskustelu ja sitten alkaa ihan normaali keskustelu. Ei tarvii heittää somemyrskyä siitä. Mä oon tästä keskustellut jo eräiden somalitaustaisten poliitikojen kanssa ja ne olivat vähän närkästyneitä mulle, että he näkevät asioita mustaa valkoista. Niin, ja onko se jotenkin huono asia, jos sä oot somalialainen? Tekeekö susta huonomman mä ihmisen? Mä oon tosi ympeä. Eikö niin? Sama juttu musta, että mä ajattelen silleen, että no, mä oon bangladesista. Ensinnäkin mä oon valinnut sitä, tai mun vanhemmat on sieltä, niin. Mä oon itse kasvanut täältä. Mulle oikeasti se on yksi sama, että ketä on mistäkin, kun hän on hyvä ihminen. Joo. Koska siihen sä voit vaikuttaa. Siihen, että missä sä synnyt, siihen sä et vaikuta itse hirveästi mitenkään. Ja missä perheessä sä oot syntynyt. Et sä siihenkään vaikuta, mutta mitä sä teet itse, mitä sä ajattelet. Ja mitä sä teet muille, siihen sä voit vaikuttaa. Mitä sä haluaisit sanoa jollekin nuorelle, joka on syrjäytymisen niin kuin partaalla tai silleen, niin kuin, että saattaa käy vähän negatiivisissa asioissa, koulu ei mene ehkä niin hyvin, ei ole ihan varma mitä haluaa, ei tiedä onko tämä maa sitä varten, on vähän hukassa. Mitä sä sanoisit sille? Mä ymmärrän sen, että joskus
meillä kaikilla, riippumatta iästä, paikasta ja tilanteesta, elämä voi kohdella meitä vähän väärin. Ja voi olla, että sitä mietit, että millä mä maksan laskua, sitä mietit, että millä mä nyt matkustan tai millä mä voisin vuokraa maksaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että kaikista näistä hankalista tilanteista huolimatta, että sun pitäisi laiminlyödä sun koulunkäyntiä, koska se on tärkeää. Ja koulu on Suomessa se väylä ja se ikkuna tälle yhteiskunnalle. Jos laiminlyöt sen, se tarkoittaa sitä, että suomalaisessa yhteiskunnassa pärjääminen on erittäin hankala. Ja jos sä oot sen lisäksi, se ei ole mitenkään epäluottamuslausetta minua tai maahanmuuttajataustaisia ihmisiä kohtaan, mutta kuitenkin, että jos sä oot maahanmuuttajataustainen, jolta vaaditaan 10 kertaa, 100 kertaa enemmän efforttia kuin esimerkiksi suomalaista ihmistä, jos sä laiminlyöt sen koulunkäyntiä. Et mun mielestä sulla voi olla tukalat oltavat suomalaisessa yhteiskunnassa. Yhteiskuntahan se jollain lailla huolehtii siitä, että sä täällä elät normaalia arvokasta elämää, mutta sitten kuitenkin. Ja tämän lisäksi, kun mä sanoin alussa, meillä kaikilla on kuitenkin vaan yksi ja ainoa elämä. Toista kertaa me ei tänne tulla. Ja se, että sä yrität jotenkin sitä sun omaa elämää muokata, että sä oot itse tyytyväinen ja sä oot sinut itsensä kanssa, on hirveän tärkeä. Kuitenkin täällä, tässä yhteiskunnassa, suomalaisessa yhteiskunnassa, yhteiskunta kuitenkin luo niitä edellytyksiä, että sä voisit vähän pärjätä. Hankaluuksia tulee ja varmaan putkia ja matkia tulee, mutta se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi jotenkin luopua kaikesta. Koska se on vain elämä. Ehkä tämän tyyppisiä neuvoja mä antaisin nuorille. Koska aina pitää muistaa, tunnelin päässä on valoa. Aina. Tuo on hyvin sanottu. Mietin vaan, mulla tuli ajatus päähän, mutta sitten se lähti saman tien. Mikä on sun mielestä menestys? No menestys on mulle sitä, että mä oon sinut itteni kanssa ja huolehdin omista hyvinvoinnista ja huolehdin lähiomaisista ja ympärilleni olevista ihmisistä ja olen sinut yhteiskunnan kanssa ja mulla on työ, ehkä koti katon pään päällä ja kenties perhe, joiden kanssa mä oon tyytyväinen. Että se on mulle menestys ja tietysti, että on vähän rahaa, että millä mä pystyn sitä laskua maksamaan. Se on se mulle. Mä en kaipaa mitään miljoonia euroja, mä en sitä tarvitse, koska eihän nuo eurotkaan tuu mukaan sitten, kun sä täältä lähdet. Et kyllähän se on hyvä, että jos et luo sitä turvallisuutta sen rahaa, mutta sitten kuitenkin se riittää mulle, että mä käyn työssä ja saan joku pieni palkka ja maksan sillä laskun. Perhe, lähiomaiset, ystävät on mulle hirveän tärkeä. Mitä nyt tulevaisuudessa? Mitä sä oot politiikan suhteen? Oletko menossa kuntavaaleihin 2021? Joo, kiitos. Mä oon jo nyt kuntavaaleissa ehdokkaana. Onko se numerot tullut jo? Numerot ei vielä tullut, okay. Mutta tässä varmaan kahden ja puolen kuukauden aikana varmaan sitten niitä tulee. Mutta mulla on aika hyvä tsempi päällä ja mä toivon, että tällä kertaa mä pääsen läpi ja voin sitten vaikuttaa niihin asioihin, joihin haluan vaikuttaa. Ja rakentaa sen tyyppistä kaupunkia, joka on kaikille helsinkiläisille taustasta huolimatta riippumatta harmoninen kaupunki, missä sä voit elää ja hengittää. Onko sulla mitään vielä niin ajatuksia, mitä sä haluat päästä ulos? Jääkö jotain sanomatta, kertomatta, tuleeko mieleen? Jos ei tuu, niin missä sä oot aktiivisin? Instagram, Facebook, missä sut löytää? Facebook, Instagram, joo. Et sieltä sulle voi lähettää sit viestiä, jos tulee jotain kysymystä. Joo, voi lähettää, voi ilman muuta. Ilman okay. Muuta. Jos ei muuta, niin tää oli tässä ja kiitos tosi paljon, kun pääsit tulemaan tänne. Kiitoksia. Kiitti. Kiitos Muhtar haastattelusta ja onnea ja menestystä 2021 kuntavaaleissa. Me toivotaan, että sun kaltaisia ihmisiä pääsee sinne innovoimaan uusia ratkaisuja Helsingin kaupungille. Muistakaa ihmiset äänestää ja kertokaa ihmeessä, mitä mieltä te olette tästä podcastista. Voitte kommentoida Instagramissa ja YouTubessa, mä oon yleensä niissä kaikissa aktiivisin. Ja mikäli et oo tilannut mun YouTube-kanavaa tai podcastia, niin käy ihmeessä tilaamassa, mikäli tää on sun mielestä ihan ok matskuu. That being said,
Have an awesome 2021. Peace out.